Tervetuloa takaisin. No niin, voimme jatkaa tätä The Moonin pelaamista. Ja eiköhän sitten jatketa. Mä oonkin pelannut tätä näköjään 3 tuntia, että... niin joo, me ollaan tässä kohtaa. Ehkä aktivoidaan nyt tää memory-linkkiä. Niin joo. Eihän tää voi nyt näin olla. Mut joo, nyt me ollaan edelleen näissä teinivuosissa, lukio-iässä. Olen lähdössä kouluun, äiti. Pidä mukava päivä, Joey. Minun pieni lapseni kasvaa niin nopeasti. Okei. Entä jos hän olisi ollut tyttö, olisiko hän silti antanut hänelle lempinimeksi ja isoisänsä nimen? No ei se olisi niin paha itse asiassa, koska se loppujen lopuksi loppuu siihen ei. Joey, Joey, Julie. Sounds cute. Jos se kertaa kuulostaa niin söpöltä, niin minkä takia, että menen naimisiin sen kanssa. Kateellinen. Voi kyllä, niin kateellinen. Okei. Katsotaan sinun kello. No, ollakseni ihan rehellinen. Tikittävä kello on erittäin ärsyttävä asia. Okei, katsotaan mitä täällä. Okei. Tässä on sitten uusi memento-juttu sitten. Tutkitaanpa sitten vielä lisää. Mitä täällä on? Voinko mä edes tutkia täällä paljonkin asioita? Siellä on hänen äitinsä. Blehnat, ei enää. Siis, niin säilyttyjä, siis suolakurkkuja. Holy crap. Aika helposti näköjään. On impressed, sanoisinko, siis vaikuttanut. No joo, kyllä se aika ihmeellistä on, että hei, siinä on suolakurkkuja eikä niinku oliiveja. Jos kirjoja täällä on. Vähän suttuisilla niinku nimillä. Okei. Onko täällä oikeesti mitään muuta? Mitä? Eikö tässä ole oikeesti mitään muuta? Me vaan seistään tässä niinku sohvalla. Enkä mä voi... Eikö oikeesti ole mitään muuta annettavaa tästä tilassa? Mitä ihmettä? Yleensä, että näissä tiloissa on vähän enemmänkin asiaa kuin... No niin. Valmistellaanpa tää mementoni. Okei. No ei ollut paha. Ei yhtään paha. Eli voidaan mennä eteenpäin. Activate memory. Mitä täällä tapahtuu? Tuoksuu taas yliajetulta eläimeltä.
Missä olemme? Eeva? Mikä helvetti on tuo? Mitä? Mitä helvettiä? Miksi me ollaan väärällä puolella? Tuo on se seuraava muisto. Mutta miksi se on leijuvana tuolla? No, Laputahan se on se leijuva linna. Niin. Miksi se on kokonaan leijuva linna tuolla? En tiedä, se ei vain linkkaa noita muistoja yhteen noiden Justan rakennuksen kanssa. On varmaan joku häiriötekijä nyt jossain. ADG. No, varmaan ohjelmistossa on joku vikana nyt. Taas. Luulin, että edellinen korjaus oli niinku varma seuraavat puoli vuotta. En voi uskoa noita idiootteja niinku huollon puolella. Kuule, älä huoli, meillä on jo noi teinivuodet niinku tallennettuna. Me voimme olla ihan... Mahdollisesti me voidaan tehdä tää. Okei, mutta mä en aio kertoa hänelle tästä. No niin kauan kuin me onnistumme, niin hänen ei tarvitse tietää. No, minusta tuntuu, että en mä voi tehdä mitään täällä. Oletko valmiina finalisoimaan ennen aktivointia? Naiset ensin. Mikä sääli oli? Itse asiassa odotin tätä. Mitä tapahtuu? Act 2? Billions of lighthouses stuck at the far end of the sky. Älä häiritse heitä. Ne eivät välttämättä herää niin helposti, mutta he tarvitsevat kaiken keskittymisen. Me ollaan takas täällä. Ja siinä on kaikki, mitä tämä vanha hölmö tietää. Olen pahoillani, että en voinut ottaa enempää. No sitten sen pitäisi olla tarpeeksi. Selvä. Kaikki mitä pitää nykyään nyt tehdä on se, että linkitetään olemassa oleviin No linkittävissä oleviin aikaisempiin muistoihin se, että sä haluat mennä kuuhun. Sitten me vedämme kahvasta ja voilà. Sinä olet kuussa ennen aikojaan. Minulla on kysymys.
Jos te voitte saada Lilin katoamaan, niin se tarkoittaisi sitä, että voitte myös muuttaa tätä maailmaa. Siinä tapauksessa voisitteko vain yksinkertaisesti saada asioita tapahtumaan ja niin saada minut toiveeni toteutumaan tässä ja nyt. Se voisi toimia, jos tämä olisi yksi sinun todellisista muistoistasi. Mitä sinä tarkoitat? Mitä tämä sitten on? Mikä minä olen? Tämä on vain kopio. Tavallaan taulu, jonka kanssa voimme työskennellä. Canvas, jos voisi niin sanoa. Mitä tarkoittaa siis sitä, että olet vain algoritmi, joka on tehty Johnista. Tarpeeksi peilaamaan hänen olomuotoa, mutta on kaukana siitä täydellisestä. Kaikki mitä me voimme tehdä on se, että me voimme valmistella tämän kanvaksen loogisesti. Ja sen jälkeen me voimme siirtää sinun tahdonvoimasi lapsuuteen. Laite generoi uudestaan sinun elämäsi, jossa sitten sinun tämä tahdonvoimasi määrää sinun käyttäytymisen. Lopputuloksena se, että se voi kirjoittaa uuteen Johniin tai originaaliin Johniin. Joten kuten näet, vaikka me tyydyttäisimme sinun halusi, sinä itsessään olet vain read-only-ohjelmisto. Tarkoitan siis, me voisimme resetoida sinut uudestaan ja uudestaan. Se on tarpeeksi. Älä ole noin tunteellinen tai herkkä. Hän ei ole aito, tiedäthän. Jos todellakin uskoit niin minkä takia edes selitit asian? Minä yritän tässä vain käyttää mahdollisimman vähän aikaa. Mennään. Tohtori. Onko tuo, mikä minä todella olen? Kaikki näiden öiden työt. Niin paljon asioita. Ei herra jumala. Mä harvittaa nyt, kun sitä ihan lapsutta ei saatu. Mitä tapahtuu nyt tolle? What the? Ainakin anna minulle varoitus ensin. Mitä voin sanoa tuohon? Minä pidän siitä, että olen vain pelkkä pää. Kysyisin, että onko tuo ihan vitsi, mutta olen pelkään pahoin, että sanoisit kyllä. Tehdään tämä nopeasti. Tulen itseni hölmöksi tässä muodossa.
Ainoa asia, mikä me voimme tehdä tässä vaiheessa, on se, että voimme siirtää hänen tahtonsa viimeisimmästä muistosta ensimmäiseen. Line up 2 matching mementos on the edge to transfer the registered desire. Okei. Eli näin. Hetkinen. Tarviiks mun kuitenkin tää saada niinku linkkaamaan jotenkin tonne? Teekö mä tätä nyt oikein? Hei Eeva, katso tätä. Om nom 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 nom. Ootko tosissas? Siinä on kirja. Mut mä nyt häiritsee tää, kun mä en nyt saa sitten ihan tähän näin linkkaamaan. Mä häiritsee tää. Nyt ihan saatanasti. Onks mahdollista, että mä voisin linkata niinku... Kun tuolla ei oo mitään muuta samaa kuin vaan toi kasvi. Toi vitun kasvi. Vai onko tarkoituksena vaan nää saada yhteen? En mä tiedä. Joo, mun on pakko saada niinku... Saatana. Okei. Okei, aloitetaan alusta. Jos meillä on toi. Mut sittenhän mun pitäis olla... Ei tääkään järkeä. Näitten on pakko olla tossa, mut... Mitä mä voin resettaa tän? Voinko mä resettaa tätä ollenkaan? Voi vittu. Voi vittu. Onko se... Riittääkö se vaan, että se on näin? Näköjään riittää. Ding! Tässä on kaikki, mitä voimme joiden kanssa voimme työskennellä. Oletko valmis vetämään kahvasta? Sinä tiedät minut. Olen aina valmiina. Mutta siellä oli toi. Mä olisin halunnut tutkia sitä. No niin, katsotaan mitä hän muistaa hän toi. Ladies first. Ei tällä kertaa, honey. Tää kyllä tuntuu oikeesti, että tää ei oo täydellinen nyt. Tää vaikuttaa sun... Niin. Et se, että sä omistaudut liikaa työlle, se haittaa sun niinku työntekoas. Tuo on roskaa. Älä puhu naisellista puolista.
Okei. Tämä on ihan samanlainen setting. Yleensä siinä on edes jotain muutosta. Jokin ei ole nyt oikein. Nämä muistot, ne tuntuvat enemmän siltä, että ne olisivat tapahtuneet uudestaan. Ne ovat todellakin samoja. Se on mahdotonta. Se tahdonvoima siirrettiin sinne, eikö niin? No tää kyllä oikeasti nyt vähän huolestuttaa mua. Jos tämä olisi todellakin hänen muistonsa, niin hän olisi tuolla katsomassa majakkaa. Se on siellä. Johnny? Miten mukava yllätys. Emme yleensä saa monia vierailijoita tänne. Déjà vu. Minun nimeni on Dr. Eva Rosaline ja tämä tässä on... Mitä? En ole sanomassa sitä kahdesti. Dr. Neil Watts. Oletko tutustunut tähän Sigmund Agency of Life Generation? Te kaksi olette sieltä toimistosta. Mikä sattuma, olin juuri ajatellut, että voisin soittaa teille. Lili, hanki meille teetä. Tai hae meille teetä. Lili? Freeze him too. Niin. Odota täällä. Minä menen siirtämään sen tahdonvoiman signaalin uudestaan. Katso, että onko täällä mitään muutosta. Se meni kyllä varmasti läpi. Ei yhtään muutosta? No ei edes hiuskarvaakaan. Kuinka tämä voi olla mahdollista? Jos hänen tahtonsa ei toimi yksinään, niin miksi täällä ei ole mitään muutosta? Ehkä se tarvitsee jotain provosoivaa aktivoituakseen. Aikaisimmissa muistoissaan. No aikaisin me voidaan päästä. Mennään. No, nämä on yksi niistä Johnin halu mennäkseen kuuhun tarvitsee ehkä jotain jotain, että se lähtisi toimimaan. No niin. Mitä? Tämä ei ole se, mitä he sanoivat sillä pyörivän. No jaa. Haittaako se sinua, River? Ei. Minä pidän tästä. Selvä, mennään sitten. Toivottavasti tämä on tarpeeksi tehdäkseen sen muutoksen. Odotas, missä on Neil? Hyvä kysymys, missä on Neil? Neil, minne vittu sä menit? Näetkö The Moonin? Millainen se oli?
Siinä on vähän liian paljon, miten se nyt sanoisi, esittämistä. Minun mielestäni parempia elokuvia ovat sellaisia, jotka ovat enemmänkin je ne sais quoi? En osaa lausua ranskaa, anteeksi. Missä on fucking Neil? Oi vittu Neil, minne sä jäit? Pitääkö mä katsoa, olisiko se siellä sitten? No ei kyllä todellakaan täällä. The moon, darling. Henry. Mitä vittua? Voi hyvä luoja, minä olen liian väsynyt ja nälkäinen, jotta voisin edes tehdä elokuvia. Luulen, että minä voisin mennä takaisin katsomaan, jos mikään muuttui Johnin kanssa. Hei, eikö tää ollut se memory link? I need to traverse through John. No, olen pahoillani, että pistin sinut istumaan tämän läpi.